Hirveen. Juomateettissä olisi Agrisola. Täällä sanotaan Agrisola. Legendaarinen solajuomien äiti on tehnyt paluun. No niin. Minä muistan, että tämä oli 80-luvun lopulla ja 90-luvun alussa vielä. Silloin minä tästä tykkäsin. Sen jälkeen en ole maistanut tätä nyt ihan jännityksellä testiin, että onko tämä vielä yhtä hyvää. Tuoksu on kyllä hyvin tuttu. No, sitten he maistamaan. Oi. Tekivät se höpö. Joo, kyllä tämä on oikeinkin hei maukasta. Näin jääkylmänä vedettynä. Tässä on ihan mukavasti hiirihappojakin. Joo, tämä on. Mä on todella hyvää. Tälle voisin arvosanaksi antaa 4,5/5. Suosittelen testaamaan, jos löydätte. Noin. Se on morjes.